on viimeinen ilta, ennen päivää suurin tammun. Huominenko lopettaisi kamppailun? Viha kun päättyy tää, mitä jälkeen jää? Ystävä huolissaan, ajatuksissaan vaeltaa. Muita johtaessaan usein yksin on. Seisomaan rinnalleen, pulaan pahimpaankin meen. Saa aamu nyt jo tuolla, kyllähän maa käy toimeen. Me eteenpäin, nyt mennään, pelkämättä sen teen. Me ollaan reiluja, sekä aina urheita, aina vaarampin eteen iloitemmeen. Rauhallista täällä on, mutta sen varmistan. En oo huoleton, kaiken siksi tarkistan. En vaaroja mä näen, mä uinumaan nyt. Iloiten meen.